Moikka! Arvatkaas, missä mä nytte oon. Täytyy tulla Kuopuksen kanssa vähän asioille. Vähän postiasioita ja kauppa-asioita. Ja sitten Kuopuksella on vähän rippikouluun liittyviä hautausmaatehtäviä. Nyt mä vähän jo paljastinkin, eli missä me ollaan. Me ollaan Vesilahden täällä hautausmaalla. Moikka! Kauhean häikeetä. Ja mä oon tässä siunauskappelin seinustalla nytteen. Siinä on ihanat nuo ikkunat, näettekö? Mä yritän kääntää tän niinku toisinpäin taas tosta. Mä vähän peruutan, täytyy toivoa, että mä lennän. Näettekö, miten ihana? Jos ette ole koskaan erikseen ihailun näitä siunauskappeli-ikkunoita, niin kannattaa ihailla. Moikka Anneli! Tää näytti, että sä tulit linjoille. Äsken oli täällä joku semmonen ihme raekuuro. Tai mitä, niin varmaan jotain rakeita, vettä ja räntää sato. Odoteltiin autossa vähän aikaa ja nyt tuli näin ihana auringonpaiste. Tuolla näkyy kirkko. Mä voisin vähän käppäillä. Mä yritän nyt kävellä sitä myrnäkävelyä, että tää kamera pysyisi niin kuin mahdollisimman tasaisena, eikä tää kuva liikkuisi ihan hirveesti. Toivottavasti tuolla on nyt mahdollisimman vähän mitään liikennettä, ettei kukaan näe, kuinka mä täällä käppäilen. Tossa mä muuten näytän vielä, tossa näkyy toi tää pieni talli. Tässä on ollut sitten, olisiko nyt kolmena jouluna ollut se mun tekemä seimi, missä on ollut ne valot ja se Jeesusvauva. Nyt se tuntuu kauhean kaukaiselta kaikkia joulu- ja jouluvalot, mutta arvatkaapa mitä. Mä luulen, että se Jeesusvauva nukkuu siellä ja odottaa seuraavaa joulua, koska se on sen oikea paikka se seimi. Nyt kävellään vähän tonne kirkkoa kohti. Aika hiljasta täällä tuntuu olevan. Työmiehiä tuolla vähän näkyy kulkevan, mutta ne lähti tonne töillensä. Tulipa hieno ilma, nimittäin äsken oli ihan synkkää ja sateista. Tuolla, mä en tiedä miten nyt näkyy aurinkoa vasten, mutta tuolla on kellotapuuli. Tässä on kirkko. Mäpä käppäilen vähän tänne päin. Ollaan nyt niinku pienellä retkellä. Tässä on muuten aika kiva tämmönen kuusi istutus. Onko tää muuten joku... Onko tää joku erikoiskuusi? Kattokaapa. Ei tää kyllä mikään tavallinen kuusi oo. Jos joku tietää mikä tää on, niin kertokaa. Päivi kirkkopuutarhuri ainakaan tietää, mutta en tiedä onko nyt linjoilla. Kävelläänpäs tuonne Kivisakastia päin. Eipä ole tullut paljon kotoa käytyäkään. Perjantaina tulee kai 2 viikkoa, kun on ollut täällä kylillä viimeksi. Täällä on näitä samoja kuusia muuten. Tossa näkyy tuo ihana Kivisakasti. Eli ollaan Vesilahden hautausmaalla retkellä, kun Kuopus on suorittamassa täällä rippikoulutehtävää, niin ajattelin, että teen täällä nyt tätä live-lähetystä sitten samalla. Mennäänpäs tästä. Kuuluuko lintujen laulu?
vähän autojakin kulkee. Ihanasti kukkii muuten noi narsissit täällä vielä. Kattokaa, mä en tiedä kun näkyykö tuonne kauemmas, että ihanasti näkyy noita keltaisia narsisseja vielä tosi hyvin kukassa. Ollut niin viileitä, niin ne on pysynyt hyvään. Vihertääkin jo aika kivasti. Kaijakin tuli näköjään linnoille. Mennäänpäs Kummilan papa hautakin on tuossa ihan vieressä. Täällä on Kummilan papa Raimo hauta. Tässä. Siinä orvokit on ihan hyvällä mallilla. Onkohan Kaija käynyt niitä nyppimässä? Mulla on vielä ne orvokit ostamatta, missä oli joskus live-videolla puhetta. Siellä näkyy Pyhäjärven laineet tuolla. Näkyykö se tuolla? Eli tästä pääsisi Tampereelle Pyhäjärveä pitkin. Täällä vähän kukkii ihanasti, tai siis paljon kukkii. Tuossa on aika hienoja noita vanhoja ristejä. Kattokaa miten ihanan koristeellisia ne. Voisikohan vielä tommosia tehdä vai täytyykö se olla sitten hautakivi? Suntiot vois vastata. Jaahas, täälläkin on sitten näitä rhododendroneita, vai mitä ne nyt sitten on. Keväällä voi, tai sitten kesemmällä voi tulla tänne ihastelemaan. Tuolla alhaalla on tuo muistolehto. Häikäseekö, jos mä näytän näin? Tehänpäs tämmönen ihan niinku... Tuolla on muuten toi... Mitkäs noi nyt oli noi erikoiset kuuset? Kyllä mun pitäisi nekin tietää, mutta kun ei millään muista. Täällä näin hienosti. Monet teistä on varmaan täällä Vesilahden hautausmaalla käynytkin, mutta... Eipä se nyt haittaa, vaikka pääsette tällä virtuaalisestikin. Mukaan. Siitä tuli täyskierros sitten. Jatketaan taas vähän se. Nuorimainen tekee tosiaan rippikoulutehtävää. En kyllä tiedä yhtään mitä niillä siinä on, mutta jossakin menee tuolla omia aikoja. Täällä on sitten näitä vanhoja ristejä kanssa.
Tuolla näkyy sitten vähän tota uudempaa osastoa. Täällä on kyllä aika ihana rauhallista ja hiljasta. Nyt kuuluu vähän rapinaa, kun tulin tehdä hiekkakäytävällä. Tuolla on sitten toi ruumishuone. Siinä on vähän meidän suvun tai miehen suvun sukulaisia. Paljon olisi tuttujen ihmisten hautoja täällä ja hyviä ystäviä, mutta en mä nyt rupea kaikkia kiertelemään. Sitä paitsi täällä alkaa nyt sataakin jotakin. Mulla ei ole nyt mitään suojaa näille laitteille. Tuollakin näkyy sitten vähän niitä vanhempia juttuja ja tehdään vielä tämmöstä. Äsken ex-sukulaisten hauda, justiin Lean hauta jossain täällä. Lintujen laulu kuuluu hyvin. Siksi mä yritänkin olla välillä hiljaa, että kuuluu tuo lintujen laulu. Kattokaa nyt, kun tääkin on ihana tää käytävä. On kyllä hirmu hyvänä täällä nää narsissit. Mutta orvokkejakin näkyy jo. Tässä on nyt se siunauskappeli taas. Tuolla on vähän tehty niinku semmonen kierros. Sitten mä ajattelin, että käydään vielä tässä. Tässä on tää muualle haudattujen muistoksi. Ai, Liisa on ekaa kertaa käymässä tällä hautausmaalla. No, sä voit nyt, kun sä oot käynyt täällä tälläin virtuaalisesti, Liisa, niin tulla käymään täällä ihan oikeestikin. Eikös tän käytävän nimi ole Esplanadi? No, mä en ole kyllä kuullut, mutta täytyy tuolta Päivi kirkkopuutarhurilta kysyä, että onko se Esplanadi. Itse tuon tähän monesti sitten tähän muualle haudattiin muistolle, koska isä ja äiti ja mummo ja papa haudat on siellä Jyväskylässä. Mäntykankaalla ja vanhalla hautausmaalla. Mutta monesti tulee sitten semmoisina päivinä, kun on hautausmaalle ihmiset tuo, niin mä oon kyllä aika monta kertaa sytytellyt kotonakin. Ja tässä on sitten nämä, ainakin viime vuonna nämä rodot. Olis tää nyt se rododendroni, nämä oli tosi upeat. Ko-
Kohta saadaan melkein kierros tehtyä, alkaa taivalta tulla jotakin. Vielä näytän tosta. Tuolla on sitten poikien niin kuin isän puolen mummo ja pappa ja muita sukulaisia. Ja onpa siellä muuten ihanat noin valkoiset narsissit. Onkin muuten tosi kauniit. Voi että. Ei ole itsekään tullut täällä tosiaan nyt vähän aikaan käytyä. Mutta tämmönen oli tää meidän hautausmaakierros. Aletaan olla tässä lähtöpisteessä, mistä lähdettiin. Ja kiva, kun Liisakin nyt pääsi ekaa kertaa sitten tänne hautausmaalle. Me jatketaan pieniä asiointia ja sitten mennään kipinkapin kotiin. Mutta nyt mä sammutan tän, koska täällä alkoi tulla lunta ja räntää ja kaikkea muuta. Mä menen vielä vähän tänne kuusen suojaan täältä vielä, niin ettei nää mun laitteet sitten kastu. Ole hyvä vaan Liisa ja kaikki muutkin, niin mä poistun nyt täältä linjoilta ja täällä alkoi tosiaan nyt ihan rakeet pomppii tuolla. En tiedä näkyykö. Hautakivien päällä rakeet pomppii. Okei, mutta hyvää päivää jatkoa kaikille. Moikka!